jaksa ihan koko matkan sitä pitää. Ehkä Kelavalle on. Joo. Täällä on vähän kovempi näkyy tuolla laulussa. Niin mekin tehdään sitä istua. Nyt tulee kisa. Ei me pääse jakamaan kaupasta. No ei niin. Sehän joku ohi. Tai niin. Joo, toi on I ja tuo. With an HSL ticket, please note this is the last station before travel zone C. En tiedä. Se selvittää niin. Taas tulee kilpailu. Ihan niinku 2 vuotta sitten. 2 vuotta sitten se tuli samanlainen juttu. Tää nopeuttaa. Ei tässä mitään mahdollisuutta. Mennään niinku huippunopeutta nyt ja toi menee vielä Joo. 95. Eikö se on 95 tää huippunopeus, että tää on nopeus, kun näkee tän.
Onks tää vaan niinku normaali juna? Tää on kiskobussi. Tää oli normaali juna. Tuo on iso kuolo jotenkaan. On lähdetty siinä, oli kuule. Se tuli siitä. Nyt varmaan lähdetään. Äiti, No, se vessa on vaan reikä. Eli jos menee vessaan, se vaan kaikki menee junaraiteille. semmosia oli ennen junavessa. Röödä. Mä oon käynyt semmoisissa vessoissa. Mäkin. Niissä ei saa käydä, mutta silloin pitää vaan juna liikkuu. Ai saaks mennä vaan silloin, kun juna liikkuu? Joo. Kyllä. Miksi? Tai saatataan mennä sinne vessaan, mutta sä et saa tehdä sitä mitään. Koska on mukana ja... Tästä oikealle. Voi Äiti. Se on reikä, se menee raiteille. Ei se nyt vaan reitä, mutta siinä myös... Seuraavaan kerralla. Äiti. Siinä on sellainen poli, missä se menee vaan. Se on vaan reikä. Nyt sit kun siellä ei oo ketään, niin käy kuolemassa. Siellä, sit kun tää on Porvos, niin kannattaa kuvata koko juna, kun kaikki on lähtenyt. Nähdään kaikki tänä Mitä tässäkin vieressä on? Sisäkuvat on parempia kuin ei ole ketään. Sisäkuvat on parempia kuin ei ole ketään. Ei tää nyt siihen aikaan olla tommosia puhelimia. Ja 20 kurossa aika varmaan vaan kestää Siellä pitää pestä. Mitä käsien pesu? kai. Äiti, Tässä on se pieni ana semmonen, mikä käännetään. Sit sä pitäis äiti. Eikö mulla on vaan 22 kurossaa, eli varmaan ei kestää enää 15-24 alkoi. Mä säästin Sakaseen asti. Äiti, mulla on nopeampia kuin auto. Äiti, tuli ikkuna! Äiti! Hyvä, että käy kerralla. Sieltä tulee. Musta tuntuu, että se Hyvä, vetää että käy kerralla. Tää kelava. Äiti, voit mä... Mitä? Tässä ei pysty sulkea ikkunaa! Äiti! Tässä ei pysty sulkea ikkunaa! Se varmaan Pystyy jos vetää ylöspäin, mutta älä vedä. Jos on laitettu tarkoituksella alas, niin anna se 0. Täällä on mäkkäri! niin, no se on Keravan kaupunki. Hei, maistan teille sen pieni mansikka. Ok, mä haluan pienen kirkkaan mansikan, en niitä tummia jättimäisiä. Tää näyttää normaalilta. Tullaan kelaamaan. Tässä tulee taas jengi. Kato siellä ei kävele. Tästähän se mentiin joskus kyytiin. Täällä on kuvaajia. Tietysti on. Aika paljon. Tietystihän täällä oli. Näetkö ton? Pakko ottaa tosta kuva. Niin, Se on ollut siinä vuosi. pakko saada tosta kuva.
Tuli viime kaudella legendaarinen koja, jos viimeiset. Niin, oliko siinä nyt joku akunapaikka? Joo, Mikä se joo, on? Akku ja välikaapeli, niin kaapeli meni poikki. Joo, Aku. Se oli vähän huonot kengät siinä, mutta se sitten päätti tärinästä vähän. Niin. Räpsähtää justiin siinä vaiheessa, piti lähteä ajaa hallille. Se suli. Joo. Se oli ihan sellainen huonolaatuinen jostain syystä eksynyt siitä. Joo. Se on ihan mahdollista näissä, eikö niin? Joo. Vanha kumeli. Se oli jotenkin hyvä tilanne, että oli kääntöpöydällä ja sitten kampattiin tätä hommia, että ei voinut työntämään ja sitten hetken päästä käytiin. No, näitä tämmöisiä asioita voi tapahtua. Se oli se koeajo, maanantaina tehtiin se koeajo ja perjantaina oli se Turun reissu. Niin. Mutta koeajo palveli niin tarkoitusta. Eli löytyi vika, mikä olisi ollut tosi ikävä, jos se olisi ollut siellä puolessa Turussa. Ja sitten oli se tää, mikä se oli se murrosnivel, se Jäähyttäjä. Joo. ja sekin siitä samalla. Okei. Sen takiahan näitä koeajoja ja tämmöisiä tehdään. Siitä löytyy sitten mahdollisesti piileviä jotain, mitkä on seisomisen aikana tulleita häiriöitä. Kyllä. Onko toi muuten ensimmäinen 300 juttu tuolla tässä numero? Ei oo ensimmäinen. Ensimmäisen numero ei ole enää ensimmäisen numero. Ensimmäisen on nyt viimeisen. Sitten lähdetään tästä sitten 10 minuutin päästä takaisin. Lähtien poltaan takia kävelee toiseltaan. Eihän nyt ole pitkä matkalla Koijalaan, niin ajoin siihen ja kävin Tampereella. Niin. Ja sitten Pääsin taas siihen hommaan, että pääsin työntään työntään malli, kun täällä voidaan ajaa. Tuli viime kaudella legendaarinen koja, jos viimeiset. Niin, oliko siinä nyt joku akunapaikka? Joo, Mikä se joo, on? Akku ja välikaapeli, niin kaapeli meni poikki. Joo, Aku. Se oli vähän huonot kengät siinä, mutta se sitten päätti tärinästä vähän. Niin. Räpsähtää justiin siinä vaiheessa, piti lähteä ajaa hallille. Se suli. Joo. Se oli ihan sellainen huonolaatuinen jostain syystä eksynyt siitä. Joo. Se on ihan mahdollista näissä, eikö niin? Joo. Vanha kumeli. Se oli jotenkin hyvä tilanne, että oli kääntöpöydällä ja sitten kampattiin tätä hommia, että ei voinut työntämään ja sitten hetken päästä käytiin. No, näitä tämmöisiä asioita voi tapahtua. Se oli se koeajo, maanantaina tehtiin se koeajo ja perjantaina oli se Turun reissu. Niin. Mutta koeajo palveli niin tarkoitusta. Eli löytyi vika, mikä olisi ollut tosi ikävä, jos se olisi ollut siellä puolessa Turussa. Ja sitten oli se tää, mikä se oli se murrosnivel, se Jäähyttäjä. Joo. ja sekin siitä samalla. Okei. Sen takiahan näitä koeajoja ja tämmöisiä tehdään. Siitä löytyy sitten mahdollisesti piileviä jotain, mitkä on seisomisen aikana tulleita häiriöitä.